Mä haluan nyt puhua maahanmuuttajista, koska ehkä vähän vaarallinen aihe puhuu, mutta silleen niin kuin avoimesti keskustella tästä, eli kommentoida saa mitä haluaa, totta kai hyvällä meiningillä, eli ei mitään vittu saatana juttua sitten sinne. Mutta siis, kun musta tuntuu, että maahanmuuttajiksi mielletään vain Lähi-idän sota-alueelta tulleet tällaiset, ketä lähtee niinku pakoon vaikka sotaa, tai tietyn näköiset ihmiset, tiedätte kyllä mitä mä meinaan. Mutta esimerkiksi niinku nytkin suurin osa Suomeen tulleista maahanmuuttajista on ukrainalaisia. Ja virolaisia. Ja venäläisiä. Niin todennäköisesti sä et edes tunnistaisi kadulla, että ketä on niinku maahanmuuttaja ja ketä ei. Niinku for real et tunnistaisi, etkä olisi silleen, että toi on. Mut sit kun tulee tietyn näköinen henkilö sua vastaan, niin sit sä oot silleen, että toi on varmaan maahanmuuttaja. Vaikka silleen tyylillä hän on asunut Suomessa koko ikänsä ja puhuu ihan täydellisesti suomea ja parempi medialukutaito kuin sul tyylillä. Ja sit mua jotenkin ärsyttää tämmönen, kun Yhdysvalloista siinä puhutaan, että kaikki niinku siellä tämmöiset niinku luvattomat ihmiset ja maahanmuuttajat pitää niinku lähteä silleen pois, koska ne vie niinku kaikkien työt. Mut silleen, miksi et sä sit ite hakenut sitä työtä, minkä ne on vienyt sulta? Tai niinku, että mitä ne on vienyt sulta? Ja meille pätee ehkä sama, että sit ollaan silleen, että tai ehkä meillä se konsepti on, että maahanmuuttajat vie meidän rahat. Et päteekö toi, niinku, että maahanmuuttajat vie meidän rahat niinku siihen, että ne pääsee töihin ja sitten ne saa siitä palkkaa? Vai niinku, että ne vie meidän sosiaaliturvarahat? Koska eikö tässäkin tilanteessa, että jos ne vie meidän niinku sosiaaliturvarahat tai toimeentulotukirahat tai eläkerahat tai jotkut tämmöiset, niin sitten pitäisi uudistaa se järjestelmä niin, että jokaisen toimeentulo turvataan. Jokaisen. Ja sitten täällä työllisyyspuolella, niin eikö pitäisi sit turvaa se, että uusia työpaikkoja tulee? Että myös sä pääset töihin. Ja mä pääsen töihin. Meitä on... Tämä menee nyt jotenkin taas tähän työttömyysaiheeseen, mutta siis 350 000 työtöntä on Suomessa. Ja... Niin. Tai niinku tää tälleen niinku mietityttää mua. Joo.